Sannari pois. Hei ihmiset ja YouTube-väki. Sen takia, että mä ajattelin taas postata videon, koska että mä voisin hieman sivistää näissä niin sanotuissa fakta-asioissa, mitä tuo tähän tuubin toimintaan. Mä en oo siis mikään ekspertti, mä vaan kerron sen, minkä mä tiedän, mut siis ihan sen takia, kun tuntuu, että ihmisillä on vähän ihmiset ei ihan välttämättä ota näistä asioista selvää ja sitten ihmiset olettaa, että me ollaan jotain julkkiksi ja muut vastaavaa. Mun tietääkseen siis mun mielestä julkikset on aika pitkälti sellaisia Kardashianin siskojen kaltaisia ihmisiä, mitkä siis pyörii noissa kaiken maailman seiska ja tommosissa löyteissä ja no mun mielestä nyt tubetus ei tee kenestäkään julkkista. Mut heti ensimmäiseksi mä kerron sen syyn tähän, miksi mä aion tehdä tämän videon, niin te tiedätte vähän sitten miksi. Elikkä tossa kun mä olin menossa Brummiin yksi päivä, elikkä se viikonloppu kun mä postasin Relax King 5 haastattelut, niin mä menin keskustan läpi ja siinä matkan varrella yhdessä toisessa tommosessa vähän pienemmässä baarissa, niin on semmonen pieni, siis tosiaan pieni miesjoukko, siis alle 30 kannu ihan selkeästi. Ja mä menin sit ihan normaalisti ohitteen, että mä en kattonut edes sinpäin tai mitään, vaan semmoinen, että kun mä edes liikun jossain, niin jos mä iteksän liikenteessä, niin en mä sille välttämättä niin kanssa vastaan tuijottaa tällaista välttämättä huomaa, kun mä olen jossain omissa väärissä aina menet sen puoleen, mut mä menin sit ohitte, porukka rupee käyttäytyy kuin mölyvapinat, siis tai tähän tyyliin. Siis periaatteessa siis kauhiton melu ja ruvetaan huutat meidän minne. Siis mä ite pidän tommos käytöstä aika typerän suoraan sanottuna, että eihän siis oikeesti hei, aikustukaa. Mut tosiaan, niin kyllä se loppuu aika äkkiä, kun mä vähän muukkasin sitten taaksepäin siitä. Se loppui sitten seinään. Mut tosiaan, niin tossa on se taustasyy ja joo, varmaan kaupunki tietää tästä mun tubetuksesta, mutta mun mielestä mua voi kyllä ihan lähestyä kuin normaali ihmistä, että ei tarvitse ruveta mitään hemmetin mölyäpinäshowt vetämään ja mä en itse siis ite oikein pidän arvossas järin korkealta tollaista lähestymistapaa. Mun mielestä se kertoo vähän jostain että ei ole perhetytty asioihin ja muut tällaista, niin mun mielestä se kertoo vähän siitä enemmän ja sitten on mun lähestymistapa, niin se tuo vähän ikäviä muista muut yläasteet mieleen, että mä en oikein haluaisi muistella. Niin se on se kans toinen syy, miksi mä oikein tykkää tollasesta, että mä tykkään vaan että jos mä haluan lähestyä tubetuksen tiimoilta, niin mä voin ihan lähestyä kuin ketä tahansa normaalia ihmistä, siis ei me ole mitään julkkiksia, en mä ainakaan oo siis ihan oikeesti siis että siis mä en tiedä pennostakaan tällä hommalla, koska mulla ei ole niin paljon seuraajia eikä katselukertoja YouTubessa, että mä tienaisin penniä täällä pitkää aikaan, että ei ole mikään pitätä rikkauksia että sen puolella. Mä en tosiaan tiedä mikä on se tarkka summa, mitä Popula tienaa näissä. Se on muutetäkseen aika paljon kyllä tubettajakohtaista, mutta kumminkin ihan mukavista summista puhutaan, mutta tämäkin on semmonen juttu, että etteköhän te tähänkin voi itse perehtyä, jos teillä vaan on mielenkiintoa aikaa, te vaan viitsitte. Ja kuten mä sanoisin, mäkään en ole mikään ekspertti tässä, niin mä kerron vaan se, mitä mä tiedän. Mutta siis että jos sä haluat oikeesti tienata jotain tuubilla, niin siis sulla täytyy ihan älytön määrä näyttökertoi. Hitosta seuraajia. Mulla ei oo kumpaakaan oikeastaan mitään jäätäviä isoja määriä, joten mä en siis tee välttämättä koskaan mitään rahaa. Mutta mä oon kyllä varautunut siihen, että tää on tämmönen projekti, mitä mä teen ihan siis omasta ilostani. Ja tosiaan sitä ei ole mikään pikaisia rikkauksia. Et mun mielestä YouTube ei kannata tehdä rahan kiiltoisia ilmiössä, koska mun mielestä se sisältö vähän kärsii sitten, koska kumminkin jos sä postaat tonne ihmisen maailmaan videoon ja olisi kiva kumminkin, että niissä olisi jotain sisältöä. Ja olisi edes yritetty tehdä oikein. Et kyllä mä itänäkin tykkään katsoa enemmän semmosia videoita. Et ei tätä missään rahan kiiltosilmässä kyllä mun mielestä kannata tehdä, että
ei ole niinku hyvä idea kyllä niinku sillä tavalla tehdä tätä hommaa. Mäkin teen vaan ihan siis simppelisti vaan, kun mä haluan vaikka musiikin ilosanomaa ja mua kiinnostaa tietyt asiat, kuten musiikki. Sen takia mä niinku teen siis tätä ihan siis niinku omasta ilosta, että tää on niinku semmonen niinku mun sivuprojekti. Mut niinku et siis tosiaan, niin sehän tarvitaan niinku siis hitosta näyttökertoja, hitosta seuraajia, siis siis niinku mulla on erittäin pitkä matka niinku siihen. Ja siihen mä oon varautunut siis, että niinku mä en välttämättä tosiaan tiedä täällä koskaan penniinkään, mä oon ihan niinku varautunut siihen, että mut niinku et siis tätä ei tarkoittaa rahan kielto silmissä ja tällaista näin, että niinku, jos niinku mäkin niinku näen vaikka jonkun mun suosikkiartistin, no tietty meikanahan into piukassa, kuten ketä tahansa fani olis, mut niinku en mäkään niinku saa mitään jäätäviä kiksejä ruppeen meuhkaamaan kuin päätön apina. Et niinku ois kumminkin silti hyvä, niinku, että niinku näissä asioissa kumminkin silti muistaa se, että me ollaan ihmisiä kuitenkin. Ihan niinku siis niinku ne, ketkä katsoo meitä tuolla tietokoneen ääressä tai millä laittaa nykin meitä kattookin. Niin me ollaan ihan sama, niinku ihan siis samanlaisia tavallisia ihmisiä kuin ne katsojat, mitkä katsoo meitä. Siis meilläkin niinku, meidän täytyy maksaa laskut, jollakin on vuokra maksettavaa, niin jollakin niinku, siis niinku, meilläkin on niinku, siis samat murheenkryynyt. Meidän täytyy sivuta itse meidän kämpät. Mullakin on tällä hetkellä tuolla tiskit muhimas, kun mulla ei ole kämpässä tiskit, kun mä oon kahden parvekkeen välissä yksiössä. Niin mäkin on vetämään niinku nyrkkipyykillä niinku noita tiskejä. Meilläkin on niinku siis ihan samat niinku hommat loppupeleistä niinku täällä kotona niinku kuin muillakin. Et täytyy itse niinku just hoitaa siivoukset, tiskaukset ja pyykkäämiset. Et ei meillä mitään niinku mä täytyy itse niinku hoitaa nojansa ihan niinku muittenkin ja käyttäytykö itsessään ruokakaupassa ja siis niinku siis niinku meidän elämän loppupeleissä on niinku kauheasti sen erilaisempaa tietyissä asioissa mitä muilla ihmisillä. Et niinku meilläkin on noi samat tietyt murheenkryynit niinku muillakin. Et on just niinku laskua ja sit on vuokraa ja tällaista näin. Tietty nekin nyt on siis niinku vuokrakämppä, tietty pulittaa sen, mutta tosiaan niin ihan vaan siis halusin vähän valaistaa vaan tän yhden kohtaamisen tiimoilta vähän niinku tämmösen videon, että hei, et niinku ottakaa selvää tästä hommasta ennen kuin te niinku lähestytte tuolla tavalla ketään tubettajaa, koska siis mä en usko, että kauhean moni tubettaja välttämättä edes niinku tykkää tuollaisesta lähestymistavasta, mutta mistä minä sen tiedän, mä tunnen muita tubettajia henkilökohtaisesti, niin mistä minä sen tiedän. Mutta niinku en mä nyt ainakaan uskoa, että kaikki välttämättä tykkää jotain. Tämä ei ole pikatia rikastumiseen. Meillä on niinku siis, me tubettajilla on ihan siis samat murheenkryynyt kuin muillakin ihmisillä. Me ollaan ihan siis tavallisia ihmisiä. Ja mä en itse pidä niinku tubettaa julkkiksen. Mä en julkkis, ei mun mielestä tubettajat ole julkkiksia. Ja me siis tätä niinku ihan siis omasta ilosta. Ja kuten osattu, tätä ei kannata tehdä rahan kiitos ilmis just niinku tosta yhdestä mainitusta syystä. Että ja sitten siinäkin mun mielestä tosiaan kärsii vähän sitten se videon sisältö sitten, jossa niinku rahan kielto silmissä teet tosiaan. Ja sitten vielä niin kaikille kaupunkilaisille niin hyvää mustan pitsin yötä, nimittäin pitsiviikkohan tosiaan alkoi nytten, tässä oisko perjantai vai lauantai, korjatkaa toki kommentteihin, jos mä olen väärässä tietenkin, mut kuitenkin niin, ensi viikolla mustan pitsin yö, eli 29. päivä, jos mä muistin väärin, saa senkin korjata kommentteihin tietenkin. Et sen vaan, niin kaikilla kaupunkilaisilla mä toivotan ennakkoon hyvää mustan pitsin yötä, koska no mä en välttämättä juurikaan pysty hankkimaan sillä viikolla materiaalia, koska jäätävä määrä ihmisiä liikenteessä ja mä en välttämättä edes pyöri mustan pitsin niinku kauhean paljon kaupungissa, paitsi ehkä päivämällä, että sen puoleen, että mua ei välttämättä tosiaan näy silloin kauheasti katukuvassa, koska läjäpäin ihmisiä ja suurin osa niistä on kännissä, joten not my cup of tea, please. Mut kuitenkin niin hyvää mustaa pitsiä ennakkoon kaikille ja olkaa iisisti silloin kun musta pitsi, niin iisisti siellä ruudun toisessa päässä. Ja edelleenkin materiaalituesta silloin kun sitä mulla on ja sitten ajatuskatko, yes. Ei kun
Mutta anyway, kuitenkin hyvät mustat pitsit teille ja materiaalia muu tulee siis silloin kun mulla sitä on ja nähdään tuubissa. Moi!